さあだな。さあだな。おいさあだな。On va venir à l'Aïsta, con presidente tu le male, viene il paicambe. E io le teme che te aiuti, tu le neanche lei da caire, ditto. Lauco! Arde helvetti! Ora, ma i cecchini vanno imminente, ne qui. Tässä trendin vaimo on aika vanha. Kas näin ole residentti mä vaan. Tähän hetkeen. Minä en ole ottanut mitään. Tuossa minun residentin vaimo. Suomen Chantibar Afrikka Pressen. Eläintarrasta karannut. Enää minä tuota tiennyt. Hei, ene pois. Älä pilaa meidän näytelmää.
Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Olenhan sentään... Avustajani on vaan kuullut herra Lauko Arni. Metsä, puu. Brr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 
Ei vittujen kevää! Ei vittujen kevää! Tujen kevää.